Pahuus vielä kuullut tässä vaiheessa, mutta Savolainen on tulossa, eiköhän tuo tuosta selkeänä joku käyttö pian kokstaa. Ja Savolainen näin on B-finaalin viimeinen, kun tuo lippu tuolta tuli. Ei auta maamme laulukaan. 2 kierrosta ja 100. Ja mitä Nieppola tekee? On tuossa vitospaikalla. Nieppola sai kyllä huonon lähdön kakkospaikalle. Menee paskaa kasassa ja otetaan 1 Marjakoti, jos ei sitten lähde käsistä. Ei lähtenyt sen sijaan Santapa muutoksia, eli tuossa on 3-5 Jukka Mäyrä. Aha, ja siellä tulee semmoista pientä Marttila kakkoseksi. Nyt vaihtuu osakkeet. Marttila 1, Hoisiaho 2. Ja nyt on Hoisiaho muuten 3. 4. on temput tärkeitä tässä vaiheessa. Kärkikolmikko, ne ovat noin 3-40 metrin päässä. Ja vielä kun Tuija tuossa on Haapaveen värejä. Ja tuo on kyllä Grönfors Open, eli Santapakka on parantanut niin kuin sika juoksu. Tuohan on helppo päättää niin, että Rautiolla on Forti ja toisella on Volkkari. Eli näinhän se asia hoitaa. Nyt lähtee Grönforsilla käsistä. Ylimäki 4. Saappi 96 sen jälkeen Kontinahon asialla vitospaikalla. Nyt lähtee Kilpeläisellä pikkuja parhaalla ja näinhän se pitää olla. 3 lähes rinta ja saa nähdä. Nyt sieltä sitten nyt on Raudaskoski annettava periksi oman näppäryytensä. Siellä ovelasti Laakus kyllä haistoi tilanteen ja tän tulee ja nyt lähtee Grönforsilla käsistä. Ja näin nousee Laakus. Joutuu sitten katsoa eteen ja joutuu välillä peiliinkin vilkaista, että mitäs Leskinen tekee. Saman tien Leskisellä on vielä ahtaampaa, hän joutuu 2 eteen katsomaan ja nyt tulee päivä. 4. paikalla on, hetkinen, siellä on numero 5 eli Niilo Saari on sitten kyseessä.